No niin, morjesta kaikille. Elämä on äärimmäisen arvokas asia ja niin kuin tänä päivänä, kun mä katson tätä maailmaa, juttelen ihmisten kanssa ja luen tutkimuksia, niin se tekee mut surulliseksi, kun mä havaitsen, että semmoinen ehkä yleinen henkinen pahoinvointi on lisääntymään päin tänä päivänä. Ja mun ei ole tarkoituksena tässä mitään maailman ongelmia olla ratkaisemassa, mutta mä ajattelin vaan, että mä haluaisin jakaa tämmöisen henkilökohtaisen tarinan tässä, mitä tässä on tapahtunut. Eli mun äiti kuoli tuossa tänä vuonna 2025 maaliskuun lopussa ja me oltiin sitten siellä tietysti hoitamassa häntä hänen kodissansa ja viimeisessä keskustelussa hänen kanssaan, niin hän sitten sanoi minulle tällä tavalla, että hän katuu sitä, että ei ikinä toteuttanut itseään tässä elämässä riittävällä tasolla ja hän oli äärimmäisen taiteellinen ihminen ja kuitenkin oli työelämässä kovassa bisnesmaailmassa ja se oli nähtävissä, että se ei vaan jotenkin sopinut mun äidille ja se lisäsi hänen niin kuin sellaista pahoinvointia omassa elämässään ja taide oli hänelle enemmänkin kuin intohimo, että se oli hänen tapansa ilmaista itseään, koska hän oli sanallisesti todella niin kuin pidättyväinen ihminen, eikä sillä tavalla pystynyt ehkä kertomaan aina niitä omia ajatuksia, mitä siellä oli, mutta taiteen avulla hän pystyi ihan eri tavalla ilmaisemaan itseään. Ja mä oon lukenut siitä aikaisemmin, että ihmiset katuu kuolivuoteella enemmän niitä asioita, mitä on jäänyt tekemättä, kuin sitten taas niitä mahdollisia virheitä, mitä on sitten sattunut matkan varrella siinä vaiheessa, kun on yrittänyt tehdä jotain tai yrittänyt toteuttaa itseään. Mun mielestä siinä on tärkeä pointti, että niin kuin mä sanoin, että ei ole tarkoituksena yrittää maailman ongelmia ratkaista, mutta se, sitten kun se näkee lähipiirissä, että toinen ihminen aidosti katuu kuolivuoteellaan sitä, että ei ole uskaltanut jostain syystä toteuttaa itseään, niin se iskee aika kovaa ja niin kuin mä haluan omalta osaltani ainakin kannustaa ihan jokaista ihmistä tässä maailmassa, että niin kuin pyrkii etsimään ja löytämään sen asian, mitä haluaa tässä elämässä tehdä ja mitä asiaa haluaa viedä eteenpäin. Mä uskon, että jokaisella ihmisellä on ainakin joku asia, sellainen intohimon kohde tai joku asia, mitä haluaa tässä toteuttaa ja mä haluan kannustaa siihen. Kiitos.